Oletko koskaan nostanut perunat maasta ja miettinyt, miksi varret olivat komeat, mutta mukuloita tuli vain kourallinen pieniä nappeja? Moni suomalainen puutarhuri tuntee tämän. Keväällä ostetaan hyvää siemenperunaa, lisätään kompostia, ehkä vähän perunalannoitetta ja odotetaan kunnon satoa. Mutta syksyllä ämpäri ei täytykään niin kuin pitäisi. Silloin syy ei aina ole lajikkeessa, lannoitteessa tai edes säässä. Hyvin usein ongelma on paljon yksinkertaisempi. Perunat on istutettu liian tiheään. Tänään puhutaan siitä, miksi perunan istutusväli ratkaisee yllättävän paljon. Kun ymmärrät tämän yhden asian, saat perunamaasta enemmän isoja, käyttökelpoisia mukuloita ja vähemmän sitä pientä perunaa, jota on ikävä kuoria. Suomessa moni kasvattaa perunaa pienellä alalla. Toisella on siirtolapuutarhapalsta, toisella mökin perunamaa, kolmannella vain muutama kohopenkki pihan laidalla. Kun tilaa on vähän, tulee helposti ajatus, että mitä enemmän siemenperunoita maahan laittaa, sitä enemmän satoa saa. Se kuulostaa järkevältä, mutta perunan kohdalla se ei toimi niin. Peruna ei pidä ahtaudesta. Se tarvitsee tilaa maan alla ja maan päällä. Maan alla kasvavat juuret ja rönsyt, joiden päihin mukulat muodostuvat. Jos siemenperunat ovat liian lähellä toisiaan, kasvit alkavat kilpailla samasta vedestä, ravinteista ja kasvutilasta. Silloin ne käyttävät voimansa selviytymiseen, eivät isojen mukuloiden kasvattamiseen. Maan päällä taas tarvitaan valoa ja ilmaa. Peruna tekee lehdillään energiaa, ja juuri se energia siirtyy lopulta mukuloihin. Jos kasvusto on liian tiheä, varret venyvät, lehdet varjostavat toisiaan, ja alimmat lehdet jäävät kosteiksi ja pimeiksi. Kasvi näyttää rehevältä, mutta sato ei välttämättä ole hyvä. Tämä on erityisen tärkeää Suomessa, koska kesä on lyhyt. Meillä perunalla ei ole loputtomasti aikaa korjata virheitä. Keväällä maa lämpenee hitaasti, alkukesällä voi tulla hallayö ja loppukesällä sateet sekä viileät yöt lisäävät tautipainetta. Siksi jokaisen kasvin pitää saada mahdollisimman hyvät olosuhteet heti alusta asti. Yksi yleisimmistä virheistä on ajatella näin. Laitan perunat vähän tiheämpään, niin saan samalta alalta enemmän. Todellisuudessa käy usein päinvastoin. Kasveja on kyllä enemmän, mutta jokainen kasvi tekee pienemmän sadon. Mukuloita voi tulla määrällisesti monta, mutta ne jäävät pieniksi. Lopputulos on ämpärillinen pikkuruista perunaa, eikä se ole sitä, mitä useimmat toivovat. Perunalla on niin sanottu kasvutila. Yksi hyvä perunakasvi tarvitsee ympärilleen tarpeeksi maata, josta se saa vettä ja ravinteita. Jos se tila viedään pois, kasvi joutuu ikään kuin liian pieneen ruukkuun. Vaikka ruukussa olisi hyvää multaa, juuristo ei pääse leviämään kunnolla. Sama tapahtuu perunamaassa, kun naapurikasvit ovat liian lähellä. Myös kosteus on iso asia. Suomessa loppukesä voi olla sateinen, ja monessa paikassa aamut ovat kosteita. Jos perunakasvusto on liian tiheä, ilma ei kierrä rivien välissä. Lehdet pysyvät pitkään märkinä sateen tai kasteen jälkeen. Se on juuri sellainen olosuhde, josta perunarutto ja muut kasvitaudit pitävät. Kun riviväli on riittävä, tuuli pääsee kulkemaan kasvuston läpi. Lehdet kuivuvat nopeammin ja tautiriski pienenee. Tämä ei poista kaikkia ongelmia, mutta se on yksi helpoimmista tavoista auttaa perunaa pysymään terveempänä ilman ylimääräistä ruiskuttamista. Mikä sitten on hyvä perunan istutusväli suomalaisessa kotipuutarhassa? Hyvä perusohje on tämä. Jätä perunoiden välien rivissä noin 30 tai 40 senttimetriä. Jätä rivien väliin noin 60 tai 70 senttimetriä. Keväällä tämä voi näyttää liian harvalta. Maa näyttää tyhjältä ja tuntuu, että tilaa menee hukkaan. Mutta odota heinäkuuhun. Kun peruna lähtee kunnolla kasvuun, lehdet täyttävät alan nopeasti. Silloin huomaat, että kasvi todella tarvitsee sen tilan.
Kaikki maat eivät kuitenkaan ole samanlaisia. Eteläisessä ja läntisessä Suomessa monella on savimaata. Savimaa voi olla ravinteikasta, mutta se on raskasta, tiivistyy helposti ja lämpenee keväällä hitaasti. Tällaisessa maassa perunalle kannattaa antaa vielä enemmän tilaa. Rivissä voi jättää noin 40 senttimetriä kasvien väliin, ja rivien väli voi olla jopa 80 senttimetriä. Savimaalla kannattaa myös tehdä kunnon harjut tai käyttää kohopenkkiä, jotta maa lämpenee paremmin ja ylimääräinen vesi pääsee pois. Peruna ei pidä seisovasta vedestä eikä kylmästä tiiviistä maasta. Jos taas maasi on kevyttä hietaa tai hiekkamultaa, peruna kasvaa siinä usein helpommin. Juuret pääsevät leviämään ja maa lämpenee keväällä nopeammin. Tällaisessa maassa istutusta voi hieman tiivistää, mutta ei liikaa. Hiekkamaa kuivuu nopeasti ja liian tiheässä kasvustossa kasvit kilpailevat vedestä jo alkukesällä. Siksi myös kevyellä maalla hyvä perussääntö on edelleen tärkeä. Älä istuta perunaa niin tiheään, että kasvit joutuvat taistelemaan keskenään. Lajike vaikuttaa myös paljon. Varhaisperunat kasvavat yleensä nopeammin ja niiden kasvusto jää usein maltillisemmaksi. Jos kasvatat aikaista perunaa esimerkiksi juhannuksen tienoille tai keskikesän käyttöön, voit istuttaa niitä hieman tiheämpään. Rivissä riittää usein noin 25 tai 30 senttimetriä. Myöhäisemmät lajikkeet tarvitsevat enemmän aikaa ja enemmän tilaa. Ne kasvattavat suuremman varsimassan ja niillä on pidempi kausi mukuloiden kasvattamiseen. Jos istutat tällaisen lajikkeen liian ahtaasti, kasvit menevät helposti tukkoon. Myöhäisemmille perunoille on hyvä jättää rivissä noin 40 tai jopa 45 senttimetriä. Myös siemenperunan koko merkitsee. Jos käytät tavallista siemenperunaa, suunnilleen kananmunan kokoista mukulaa, perusväli toimii hyvin. Mutta jos mukulat ovat isoja, niistä kasvaa usein enemmän varsia. Silloin kasvista tulee leveämpi ja voimakkaampi, ja se tarvitsee lisää tilaa. Isoille siemenperunoille voit jättää rivissä 40 tai jopa 50 senttimetriä. Pienille mukuloille riittää vähemmän, mutta silloinkaan niitä ei kannata tunkia kiinni toisiinsa. Moni kysyy myös, voiko perunaa kasvattaa pienessä tilassa jotenkin järkevämmin. Voi, mutta silloinkin kasville pitää antaa ilmaa ja valoa. Yksi toimiva tapa on istuttaa perunat pariviveihin. Silloin tehdään 2 riviä noin 30 senttimetrin päähän toisistaan, ja perunat asetetaan riveihin lomittain. Sen jälkeen jätetään leveä kulkuväli, noin 90 tai 100 senttimetriä, ja sitten tehdään seuraava paririvi. Tämä tapa sopii hyvin palstalle, jossa halutaan käyttää tila tehokkaasti, mutta ei tukahduttaa kasvustoa. Lomittainen istutus antaa jokaiselle kasville enemmän omaa tilaa, ja leveä käytävä helpottaa kitkemistä, kastelua ja sadonkorjuuta. Kastelun kannalta istutusvälillä on iso merkitys. Suomessakin kesä voi olla kuiva, varsinkin hiekkaisilla mailla ja avarilla mökkitonteilla. Jos perunat kasvavat liian tiheässä, ne imevät kosteuden maasta nopeasti. Silloin saat kastella jatkuvasti, mutta kasvit eivät silti välttämättä jaksa kasvattaa isoja mukuloita. Kun kasveille on jätetty riittävästi tilaa, jokaisella taimella on enemmän maata, josta se saa kosteutta. Leveissä riviväleissä on myös helpompi käyttää kasteluletkua tai tihkukastelua. Vesi menee sinne, missä juuret ovat, eikä vain valu kuivaa pintaa pitkin pois. Sama koskee lannoitusta. Jos joku ajattelee, että tiheän istutuksen voi korjata lisäämällä enemmän lannoitetta, se ei yleensä onnistu. Kasvi ei voi käyttää ravinteita kunnolla, jos juuristo ei pääse kasvamaan. Liika typpi voi jopa pahentaa tilannetta. Silloin peruna kasvattaa valtan rehevät farret ja tummanvihreät lehdet, mutta mukulat jäävät pieniksi. Peruna tarvitsee tasapainoa. Sopivasti ravinteita, sopivasti vettä, riittävästi valoa ja tarpeeksi tilaa. Yksikään näistä ei yksinään korvaa muita. Käytännön työssä oikea riviväli tekee elämästä paljon helpompaa. Ajattele multaamista. Peruna pitää siitä, että sen ympärille vedetään maata kasvun aikana. Se suojaa mukuloita valolta, vähentää vihertymistä
ja antaa lisää tilaa mukuloiden kehittymiselle. Mutta mistä otat maata, jos rivit ovat liian lähellä toisiaan? Jos riviväli on vain 40 senttimetriä, maa loppuu kesken. Joudut raapimaan multaa juurten seasta ja samalla vaurioitat kasveja. Kun riviväli on 70 senttimetriä, multaus on paljon helpompaa. Saat rakennettua kunnon harjun ilman, että rikot naapurikasveja. Myös sadonkorjuu muuttuu mukavammaksi. Liian tiheässä kasvustossa et aina näe, missä yksi kasvi loppuu ja toinen alkaa. Kun työnnät talikon maahan, osut helposti mukuloihin. Katkennut tai viiletty peruna ei säily hyvin, vaan se pitää käyttää nopeasti. Kun perunat on istutettu oikealle etäisyydelle, jokainen kasvi on selkeä oma kokonaisuutensa. Näet, mistä nostat. Voit laittaa talikon vähän kauemmas varresta ja nostaa koko pesän rauhallisesti. Mukulat tulevat maasta ehjempinä, ja se näkyy säilyvyydessä. Puhutaan hetki siitä pienestä perunasta, joka harmittaa niin monia. Perunakasvi muodostaa mukuloiden alut melko varhain. Se voi aloittaa monta mukulaa, mutta kaikki eivät kasva isoiksi, jos olosuhteet ovat huonot. Jos kasvi kärsii kuivuudesta, varjosta, ravinnepuutteesta tai ahtaudesta, se ei jaksa kasvattaa kaikkia mukuloita täyteen kokoon. Silloin osa jää pieneksi. Kun istutusväli on oikea, kasvilla on paremmat mahdollisuudet kasvattaa useampi mukula kunnolliseksi ruokaperunaksi. Sato ei ole vain suurempi, vaan myös laadukkaampi. Tässä kohtaa pitää kuitenkin sanoa myös toinen puoli. Liian harva istutus ei sekään ole paras ratkaisu. Jos perunat istutetaan metrin päähän toisistaan joka suuntaan, maa jää pitkäksi aikaa paljaaksi. Aurinko kuivattaa ja kuumentaa pintaa, rikkaruohot saavat tilaa ja kasvualueen lämpötila voi vaihdella liikaa. Peruna ei pidä siitä, että juurialue kuumenee voimakkaasti. Siksi tavoitteena ei ole mahdollisimman harva istutus, vaan sopiva istutus. Noin 60 tai 70 senttimetriä rivien välissä on monelle kotipuutarhurille hyvä tasapaino. Kasvi saa tilaa, mutta kasvusto sulkeutuu myöhemmin sen verran, että maa pysyy suojassa. Rikkaruohotkin pysyvät paremmin kurissa, kun istutus on järkevä. Alkukesällä leveissä riviväleissä on helppo käydä haraamassa tai kitkemässä. Sen jälkeen multaus peittää osan pienistä rikkaruohoista. Kun perunan lehdet myöhemmin kasvavat ja varjostavat maata, uusien rikkaruohojen on vaikeampi päästä vauhtiin. Liian tiheässä istutuksessa kitkeminen on hankalaa, koska et mahdu väliin rikkomatta varsia. Silloin rikkaruohot jäävät helposti kasvuston sisään ja ne kilpailevat perunan kanssa vedestä ja ravinteista. Ammattilaisviljelyssä rivivälit eivät ole sattumaa. Koneet säädetään tarkasti ja rivivälit ovat usein selvästi leveämmät kuin kotipuutarhassa vanhan tavan mukaan tehdyt rivit. Syynä on se, että viljelijät haluavat tasalaatuista, isoa ja myyntikelpoista perunaa. He tietävät, että liian tiheä istutus ei automaattisesti lisää satoa, vaan voi heikentää sen laatua. Tästä meidän kotipuutarhureidenkin kannattaa ottaa oppia. Tavoitteena ei ole saada maahan mahdollisimman monta siemenperunaa. Tavoitteena on saada jokaisesta kasvista mahdollisimman hyvä sato. Entä perunan kasvatus oljen, heinän tai muun katteen alla? Tätä tehdään Suomessakin yhä enemmän, varsinkin pienissä puutarhoissa. Siemenperunat asetetaan maahan tai matalaan vakoon ja päälle lisätään reilusti olkea, heinää, lehtikatetta tai muuta ilmavaa materiaalia. Tapa voi toimia hyvin, kunhan kate ei ole liian tiivis ja maa ei jää kylmäksi. Katteen alla kosteus säilyy paremmin ja maa ei kuivu niin nopeasti. Mutta se ei tarkoita, että perunat voisi laittaa aivan kiinni toisiinsa. Myös katteen alla peruna tarvitsee valoa ja ilmaa. Jos kasvit ovat liian tiheässä, varret sotkeutuvat toisiinsa, kasvusto pysyy kosteana ja tautiriski kasvaa. Katteen alla hyvä väli on vähintään noin 40 senttimetriä kasvien välillä. Voit istuttaa ne lomittain, mutta älä tee niistä vihreää mattoa.
Muista myös lisätä katetta kasvun aikana, jos mukulat alkavat näkyä valossa. Miten oikea väli sitten mitataan ilman, että jokaista mukulaa varten haetaan mittanauha? Tee itsellesi yksinkertainen mittakeppi. Ota laudanpätkä, harjanvarsi tai vanha kepukka ja merkitse siihen tärkeät välit. 30 senttimetriä, 40 senttimetriä ja 70 senttimetriä. Kun istutat, asetat kepin maahan ja laitat mukulat merkkien kohdalle. Toinen helppo tapa on käyttää kuokkaa tai talikonvartta. Merkitse siihen teipillä sopivat kohdat. Silloin välin mittaaminen käy nopeasti, eikä istutus muutu arvailuksi. Tämä pieni työ keväällä säästää paljon vaivaa myöhemmin. Rivien väliin mahtuu kulkemaan. Multaus onnistuu. Kastelu onnistuu. Kitkeminen onnistuu. Ja syksyllä sadon nostaminen on huomattavasti helpompaa. Kerrataan vielä tärkein. Perunan istutusväli ei ole pieni yksityiskohta, vaan yksi sadon tärkeimmistä tekijöistä. Kun jätät rivissä noin 30 tai 40 senttimetriä kasvien väliin ja rivien väliin noin 60 tai 70 senttimetriä, annat perunalle tilaa kasvattaa kunnolliset juuret, vahvan lehdistön ja isot mukulat. Savimaalla ja myöhäisillä lajikkeilla väli saa olla suurempi. Varhaisperunalla ja kevyellä maalla väli voi olla hieman pienempi. Tärkeintä on, että kasvit eivät joudu ahtauteen. Kokeile ensi kesänä edes yhdellä penkillä tätä väljempää istutusta. Älä istuta kaikkea vanhan tavan mukaan, vaan tee pieni vertailu. Yksi penkki tiheämmin, toinen oikealla välillä. Syksyllä näet eron omin silmin. Usein käy niin, että harvempi penkki antaa vähemmän pikkunappuloita ja enemmän sellaisia perunoita, jotka on ilo nostaa, pestä, keittää ja kantaa pöytään. Ja juuri sitä vartenhan me perunaa kasvatamme. Emme siksi, että maa näyttäisi keväällä täyteen ahdetulta, vaan siksi, että syksyllä saamme terveitä, isoja ja maukkaita perunoita omasta maasta. Kiitos, että katsoit videon loppuun asti. Jos haluat lisää käytännön vinkkejä perunan, vihannesten ja mökkipuutarhan hoitoon Suomen oloissa, seuraa kanavaa. Nähdään taas seuraavassa videossa.